Jutellaan tällä kertaa vähäsen tästä hartiarenkaan stabiilista kannattelusta joogapunneruksessa eli chaturangassa ja sitten vähän noista olkaniveltä hyvin linjauksiin tukevista lihasaktivaatioista. On nimittäin ihan harmillisen yleistä hyvin pitkällekin edistyneiden dynaamisten joogien keskuudessa punnertaa sillä lailla, että tämä koko olkanivelen linjaus on romahtanut ja siellä ei oikeastaan kannattele sitä asentoa mikään aktiivinen lihasryhmä. Eli toisin sanoen vähän niin kuin roikutaan olkanivelten varassa. Silloin se punnerus näyttää kauhean usein tällaiselta. Eli jos sitä katsoisi tarkalleen edestä katsoen, yläselässä olisi kyfoosi, hartiat olisi edessä, pieni rintalihas, iso rintalihas yliaktiivisena varastaneet kaiken työn seläpuolen lihaksistolta, lapaa tukevat lihakset oikeastaan kadonneina. Kun se punnerus voisi ja chaturanga voisi myös näyttää pystyssä katsoen tällaiselta. Sellainen ei-hyvä linjaus on sivulta kutakuinkin usein tämän näköinen, että mennään vielä vähän sinne niin kuin liian alas, ylitetään 90 astetta harteilla edestä. Se saattaisi näyttää tällaiselta, tyypillistä monesti vielä, että kyynärpäät leviää sivulle, eli lisätään vielä sisäkierto, työnnetään olkaluuta vähän niin kuin jopa pois sijoiltaan, kun ei ole mietitty sitä yläselän ja olkanivelen stabiliteettiä. Yksi tapa harjoitella tämän kaiken menetetyn palauttamista voisi olla punnertaa niin, että harjoittelisi tällaisen tiilipinon kanssa tai kirjapinon kanssa, mitä sulta kotoa löytyykin. Ja meidän punneruksen ajatuksena on se, että me luodaan käsille kulma, jossa ranteet ja kyynärpäät on toistensa päällä. Eli me ei tulla punnertamaan niin, että me menetetään toi kulma, eli se punnerus ei tule näyttää siltä, että mennään lattian asti, vaan sen sijaan kyynärpäät, ranteet päällekkäin ja takas ylös. Mä voisin tulla vähän lähemmäs, että mä saan rintakosketuksen siihen tiileen, mutta mä en missään tapauksessa lähde rinnalla tavoittelemaan tiiltä, vaan mä erityisesti ajattelen, että mä yritän ikään kuin kannatella itseni mahdollisimman paljon irti tiilestä, eli en mene sen varaan, en päästä hartioita eteen ja alas, vaan pidän lapaa alas vetävät lihakset ja ne olkanivelen ulkokiertäjä, kalvasin lihakset, teres minorin infraspinaattuksen vahvoina ja punnerus ylös. Eli uudelleen 90 asteen kulmaan, solisuut leveänä, rinta auki, takas ylös. Ja vielä yhden kerran puoleen väliin ja takas ylös. Ja se on huomattavasti raskaampi liike kuin se, että me saatais pullauttaa itsemme tänne lepotilaan ja punnertaa sitten täältä ylös. Okei, sama ilman tiiliä, yhdistettynä suoriin jalkoihin, yhdistettynä Urdhva Mukha Svanasanan nousuun on hartiarenkaalle ja olkanivelelle terveen linjauksen optimaali vinyasa kautta aurinkotervehdys. Eli se näyttäisi tältä. Jalat suorina, puoleen väliin, hartiat kaukana lattiasta, kyynärpäät kiinni kyljissä, vahvaa voi rintakehä, sieltä ylös ja alaspäin katsova koira. Sen sijaan, että me punnerettaisiin täältä tänne ja puskettaisiin täältä asento ylös. Eli ei tota, vaan vielä kerran vahva vatsa, leveä selkä, laajalle sivuseinien kohti ulottavat solisluut, stabiili ylävartalo, kauas lattiasta poimitut olkaluun päät. Ja näin. Kun tehdään vinyasa aurinkotervehdystä, tiedetään, että saadaan joogata vielä vuosia ja toivottavasti vuosikymmeniä terveillä olkapäillä.